Hyvää iltaa kaikille. Iltaa. Minun nimeni on Elina Eerola ja toivotan teidät Postimuseon puolesta tervetulleeksi tälle Salaista jääkäripostia -näyttelyn luentosarjalle tälle keväälle. Ja tällä kertaa onkin viimeinen kerta tästä luentosarjasta ja katsotaan sitten syksyllä, minkälaista jatkoa seuraisi. Mutta tänään me olemme saaneet tänne paikalle kirjailija Jörg Donneri, joka kertoo hänen isästään Kai Donnerista, joka oli jääkäreiden taustavoimana siellä mukana. Joten pidemmittä puheitta annan hänelle puheenvuoron. Olkaa hyvä. No joo, hyvät naiset ja herrat, kuten aikoinaan sanottiin, tai sitten sodan aikana, hyvät ystävät ja kylänmiehet. Se oli varmaan kielletty lause radiosta. Ensiksi minulla on valittain todettava, että minulla on pientä käheyttä, koska saat kaikki tämmöisiä sairauskertomuksia ensin alkuun. Yritän nyt pitää puheeni selvänä. Toinen, että minä olen vähän toipilaana ja sydänleikkauksesta, niin äskettäisestä sydänleikkauksesta, että mä nyt en kaikki parhaissa voimissani ole, mutta olen nyt kuitenkin jonkunlaisen esitelmän tässä saanut aikaiseksi. Olen yrittänyt tässä, tai yritän tässä kertoa isästäni, hänen elämästään ja jonkun verran suhteessa jääkäriliikkeeseen, mutta kyllä enemmän hänen elämänsä vaiheesta, mutta se kai nyt kai jollakin tavalla kuvastaa sekä jääkäriliikettä että niin kutsuttua aktivismia. Haluan myöskin huomauttaa, että en ole siis ammattihistorioitsija, mikä on syytä ottaa huomioon, kun tässä esitän näitä hajahuomioita liittyen Kai Donnerin toimintaan. Olen kirjoittanut hänen Siperian matkoistaan aika paljon. Sen sijaan olen sattumoisin viimeisen puolen vuoden aikana erään minua kiinnostavan aiheen merkeissä yrittänyt analysoida vuoden 18 tapahtumia Viipurissa ja Karjalan kannaksella valaistaakseni sitä omituista seikkaa, joka yhtäkkiä Venäjän vallankumouksen ja Suomen itsenäisyyden johdosta asetti raja-aidan alueelle, jolla lähes 200 vuoden aikana oltiin eletty molemminpuolisessa symbioosissa, ei pelkästään taloudellisesti, mutta myöskin muissakin suhteissa. Isäni päiväkirjoja Kannakselta vuoden 18 kevään ja kesän ajalta on siteerattu useissa teoksissa. Ja poimin tämän sitaatin Max Engmanin uraa uurtavasta teoksesta Raja 18. Ja sen takia, että tässä tämä venäläiskysymys tässä sitaatissa tulee hyvin selvästi esiin. Mä otin kopion siitä kappaleesta tässä Ekmanin kirjasta, koska en löytänyt tätä käsikirjoitusta itselläni. No tämä on siis kuvausta Kannakselta vuodelta 18, joka kuuluu näin, että Terijoilla Kuokkalassa Kellomäellä ynnä muilla paikkakunnilla olin ryssien maassa. Ihmiset puhuvat mielellään venäjää, talot muistuttivat venäläisiä taloja. Esineet olivat idästä ja kaikki kyltit kirjoitettu venäjäksi. Ällistyn, hämmästyin ja suutuin. Minut valtasi hurja
halu uudistaa ja muuttaa ja käskin, että kaikki venäjänkieliset kyltit piti poistaa. Käskyni pantiin toimeen ja ulkoisesti nämä huvilla paikkakunnat uusine suomalaisine kylttine alkoivat jossain määrin muistuttaa Suomea. Olin yksinkertaisuudessani kuvitellut, että slaavilainen vaikutus ulottunut pintaa syvemmällä, tai siksi olin innoissani ryhtynyt tähän typerään ja ahdasmieliseen toimeen. Kuitenkin on selvää, että kohta huomasin, että venäläinen huono hänen mielestään vaikutus ei häviäisi kylttien myötä. Ja tämä aiheuttui minulle pahan pettymyksen, sillä kaikkea muuta ei voinut poistaa yhtä nopeasti kuin muutamat kyltit. Tämä nyt kuvastaa jonkunlaista mielialaa silloin sisällissodan päättymisen jälkeen. Mä hyppään tässä toiseen aiheeseen. Äskettäin ilmestyi 3 ansiokkaan historiankirjoittajan yhteisteos otsikolla Fasistit, suomalaiset fasistit. Ja teos on monella tavalla mielenkiintoinen. Ongelma löytyy lähinnä otsikosta. Siinä koplataan samaan pakettiin hyvin erilaisia ilmiöitä. Koska tämän päivän esitelmäni aiheena on Kai Donner ja aktivismi, en kernaasti sisältäisi hänen ajatuksiaan ja tekojaan tämän yleisnimikkeen alle. Tarkoitan lähinnä sitä helppuutta, jolloin fasistinimikettä käytetään erilaisten ilmiöiden kuvaajaksi. Niinpä Venäjän virallisen historiankirjoituksen mukaan kaikki Neuvostoliiton vastustajat olivat fasisteja, ja tällä nimikkeellä leimataan myöskin esimerkiksi sellaiset ukrainalaiset, jotka kyseenalaistavat Venäjän sotilaallisen toiminnan Itä-Ukrainassa. Kuka tahansa, joka vastustaa Venäjää, on fasisti. Mutta se siitä. Mutta palaan nyt menneisyyteen, joka tavoitti minut vasta täysi-ikäisenä koskien Kai Donnerin toimintaa ja ajatuksia. Nuoruudessani en hirveästi välittänyt isästä enkä isän kuvasta. Hänen olemassaolostaan en oikeastaan tiennyt mitään. Hän kuoli vuonna 1935, kun olin 2-vuotias. Hän oli täyttänyt 46 vuotta. Itse olen myöhemmin sairauksien kautta joutunut miettimään hänen verraten lyhyttä elämäänsä. Olen itse elänyt 37 vuotta kauemmin kuin hän. Hänen opettajansa G.J. Ramstedt, joka toisaalta oli ollut isoisäni Otto Donnerin oppilas, piti puheen hänen Kain muistolleen Suomen tiedeseurassa joulukuussa 1935. Puheessaan Ramstedt kertoi, että isäni oli toivonut itselleen muutaman elinvuoden lisää, jotta hän olisi voinut tuottaa painovalmiiksi ne lukuisat tutkimukset, jotka sitten myöhemmin muiden toimesta valmistuivat. Kyse ei ollut politiikasta tällä kertaa, vaan siitä kielitieteestä, joka vei isäni Siperiaan ennen maailmansodan syttymistä. Kuten tulette huomaamaan, muut asiat veivät isäni muille teille pitkäksi aikaa. Nämä muut asiat olivat Suomi, Suomen itsenäisyys, Suomen vapautuminen, samankaltaisia pyrkimyksiä kuten isoisäni Fennomania. Isäni kävi suomenkielistä koulua. Tämä oli hänen isänsä tietoinen valinta, vaikka kotikielenä oli ruotsi. Täsmällistä tietoa isäni kuolemasta en oikeastaan koskaan saanut, mutta sen sain myöhemmin kuulla, että hän kuoli nykyisen Pohjoisrannassa Helsingissä sijaitsevan asunnon osan pihan puolella ja että minun sisarukseni, vanhin heistä, minua 13 vuotta vanhempi, ihmettelivät kuolleen miehen parran ja kynsien kasvua. Kuollut ihminen kuivuu ja kutistuu.
kuinka moneksi päiväksi hänet sitten jätettiin siihen huoneeseen tiede. En tiedä, mutta hautajaiset olivat mahtavat ja läsnä tietysti Kain ihailema Mannerheim. Se osa tätä huoneistoa on edelleenkin minun käytössäni. Muut osat samaa huoneistoa ovat rikkaat kapitalistit aikoja sitten ostaneet sijoitusmielessä. Minua harmittaa usein, että käsitys donnereista rikkaina on jonkun verran virheellinen. No se siitä. Ramstedt lopettaa muistopiuppujensa seuraaviin vanhanaikaisiin lauseisiin. Hänen kesken paraiden toiveittensa ja työhalunsa pois kutsumisensa tuo mieleen palaan joistakin aikoja sitten lukemastani ruotsalaisen runosta, jossa kuvattiin elämän haluisen suuria aikeita hautaneen kirjailijan kuolemaa. Ja sanottiin, tämä nyt on ruotsia tämä runonpätkä, han dog, vår herre har rådat slösa, vår herre har själare nog. Jos nyt sen vapaasti kääntää, sanotaan, että herrallamme on tarpeeksi sieluja käytettävissään. Kuolleenahan useimmat meistä saavat kiittäviä jälkisanoja, mutta Ramstedt, jonka muutaman kerran nuorena tapasin, lienee ollut melkoisen vilpitön. Professori Simo Parpola, maan johtava assyriologi, on äsken ilmestyneen mullistavan kielellisen suurteoksen omistanut Kainonnerin muistolle, että ilmeisesti hänen kielitieteellisessä toiminnassaan oli jotain. Tämä hautajaisiin osallistunut Mannerheim kirjoitti käsin muutaman rivin äidilleni 7 vuotta myöhemmin, kesken sotaa. Hän mainitsee ajatellen isäni useaan otteeseen, sitaatti, tässä ajassa, joka on niin täynnä jännitystä ja yllätyksiä. Tämä lyhyt maininta on päivätty 4.6.42, mutta tuskin sinä päivänä kirjoitettu. Onnetuloja tuli tuhansittain, joihinkin vastasi Mannerheim itse, kuten tähän äitini lähettämään. Ymmärrettävistä syistä Mannerheim ei kyllä sinä päivänä voinut kirjoittaa näitä kiitosjuttujaan, koska hän oli joutunut sinä päivänä vastaanottamaan vastenmielisen vieraan Adolf Hitlerin. Mutta herrasmies kohteli korporaalia kohteliaasti, eikä koskaan ainakin minun tietääkseni sanonut julki, mitä todella diktaattorista ajatteli, ja ainakaan siihen aikaan. Kasvuiässä en sitten kuullut kovin paljon isästäni, vaikka hän näytti olen läsnä äitini todellisuudessa. Mehän elettiin ainakin osittain isäni kautta perityn omaisuuden turvin ja viittauksia Siperiaan kuuli silloin tällöin. Kun myöhemmässä vaiheessa tutustuin heidän molempien elämään, sain sen käsityksen, ja no tässä on kyllä aika paljon jossittelua, jos olot vuonna 1914 olisivat kehittyneet toisin, isäni oli vakavissaan ehdottamassa, että äiti seuraisi häntä mukanaan uusilla Siperian retkillä, jotka eivät koskaan toteutuneet, paitsi se viimeinen kesken jäänyt. Nyt on ehkä syytä lähteä pintapuolisesti avaamaan sitä ongelmavyyhtiä, joka liittyy Kai Donnerin aktivismiin eri muodoissa ja jääkäriliikkeen syntyyn. Ennen sitä minun on syytä todeta, että kun teini-ikäisenä 16-70-vuotiaana sain kuulla isäni poliittisista mielipiteistä, minussa syntyi aika voimakas vastareaktio marksilaisen ja yleensä vasemmistolaisen ajatustavan vaikutuksesta ja kuvittelin, että isäni tekemisten ymmärtäminen tulisi hyvin vaikeaksi
tai jopa vastenmieliseksi. Kesti kauan ennen kuin pystyin edes pintapuolisesti tutustumaan isäni toiminnan motiiveihin. Mutta palataan tuon vuoteen 1914. Kai Donnerin ensimmäisen pitkän Siperian matkan jälkeen vuodesta 1911 vuoteen 1913 hän oli muun muassa ollut mukana vuoden 1914 promootiossa, jossa yleisenä Seppeleen sitojattarana toimi hänen tuleva vaimonsa Greta, omaa sukua von Bunsdorf. Hänen toisen matkansa tarkoituksena vuoden 1914 kesällä oli matkustaa Pohjois-Siperiaan, mutta sääolot estivät tämän matkan ilmeisesti siitä syystä, että laivaliikenne Krasnojarskista pohjoiseen pitkin Jeniseitä ei olisi taannut paluuta ennen talvea. Hän lähti sen sijaan etelään kohti Sajanin vuoristoa, jossa hän toivoi löytävänsä samaisen Kamassiheimon jälkeläisiä, josta joka Sten oli kertonut. Kai oli silloin 26-vuotias kielitieteilijä, joka oli Helsingin ohella opiskellut muun muassa Budapestissa, Tübingenissä ja Englannissa, missä hän oli vähän aikaa ollut, oli ollut kihloissa. Työskennellessään Abalakovon kylässä, jossa minä myöhemmin kävin pari kertaa, hän tutki tätä jo silloin sukupuuttoon kuolevaa Kamassiheimoa ja sai kesähelteellä väitellen kuulla hälyttäviä tietoja, jotka osoittautuivat tosiksi. Kaukana Euroopassa oli puhjennut sota, johon Venäjä kutsui miehiä myös Siperiasta. Pahaa aavistain Kai joutui jättämään työnsä kesken ja matkustamaan kohti kotimaata hyvin vaivalloisella tavalla jokia pitkin hölylaivalla ja junalla. Nythän on muistettava, että suomalaisia hän ei pakotettu mukaan tähän sotaan, mutta sadat kyllä osallistuivat vapaaehtoisina, paitsi tietysti Mannerheim, joka palveli Venäjän joukoissa rintamilla. Lokakuun lopulla samana vuonna pidettiin Ostrobotniassa Helsingissä kokous, jossa Kai oli läsnä. Sitä on pidetty jääkäriliikkeen syntymäpäivänä. Hän kuului siihen joukkoon, joka alusta alkaen piti itsestään selvänä, että silloin synnytetty jääkäriliike olisi kaikille yhteinen itsenäisyyttämme ajava aate. Sitä hän korosti toiminnassaan ja kirjoituksissaan. Hän oli yhteydessä useisiin sen aikaisiin sosialisteihin, muun muassa Tokoi, Mäkeliin, Sirola. Näin ei kuitenkaan muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta käynyt. Ja miksi? Oletan, mutta olettamus saattaa olla väärä, että luokkataistelun kiristyminen samaan aikaan kuin sosialistit olivat jakaantumassa kahteen ryhmään, tuli sitten vahvistaneeksi jääkäriliikkeen porvarillis-akateemista suuntausta. Jääkäreiden keskuudessa ruotsinkielisten osuus oli huomattava. Silloin kun jääkärit vuonna 18 rantautuivat Vaasassa, oli kuitenkin edelleenkin mukana joukko jonkun verran vasemmistoa kannattavia, jotka eivät saaneet osallistua valkoiseen sotaan. Ensimmäinen yhteydenotto ulkomaille sotilaskoulutuksen merkeissä oli Ruotsin suuntaan. Viitaten puolueettomuuteensa ruotsalaiset tai Ruotsin hallitus kieltäytyi.
Kain Tukholman kauden päiväkirjoista ilmenee, että hän myöhemmin yritti saada aikaan keskusteluyhteyden Hjalmar Brantingin johtavaan sosiaalidemokraattiin. Branting ei millään halunnut olla suomalaisten kanssa tekemisissä, ei ainakaan porvareiden. Virallisen Ruotsin asenne silloin ja myöhemmin vuonna 1918 sekä talvi- että jatkosodan aikana pysyi samana, mikä ei estänyt ruotsalaisten aktiivista mukanaoloa kaikissa näissä sodissa. Sisällissodassa valkoisten puolella ruotsalaiset olivat mukana valloittamassa Tamperetta. Talvisodan rintamille saapuu ruotsalaisia vapaaehtoisia samoin jatkosodan aika, puhumattakaan Ruotsin materiaalisista avusta sekä kaikista niistä sotalapsista, jotka saivat tyyssijan Ruotsista jatkosodan aikana. Mutta Ruotsi pysyi siis virallisesti puolueettomana. Tampereen valloituksesta on ehkä todettava, että siellä myöskin kaatui nuori mies nimeltään Olof Palme. Samanniminen pääministeri murhattiin monta vuosikymmentä myöhemmin. Venäjän päävihollinen oli keisarillinen Saksa, jonka sosialistit olivat hyväksyneet parlamentissa sotaluotot, kuten monissa muissa maissa, jolloin nationalismi korvasi kansainvälisen solidaarisuuden, joka oli ollut tunnusomaista sosialisteille. Yhteydenotto Saksaan oli siis monille suomalaisille luonnollinen vaihtoehto. Tästä syntyi ja kehittyi sitten se jääkäripataljoona, jonka joukossa Greta vaimon molemmat veljet olivat mukana. Hän itse ja Kai olivat menneet naimisiin joulukuussa vuonna 1914. Isäni vilkas ja menestyksellinen maanalainen toiminta jääkäriliikkeen puolesta herätti vähitellen venäläisten viranomaisten kiinnostusta. He saapuivatkin maaliskuisena yönä vuonna 1916 pidättämään hänet Hyvinkäällä sijaitsevassa maatilassa. Kai pakeni takateitse ja pääsi vähitellen yhteyksensä avulla pohjoisten pakoreittien kautta Haaparantaan ja Tukholmaan, jossa hän sitten toimii jääkäriliikkeen edustajana ja puuhamiehenä. Vaimo lähti hänen perässään, kukaan häntä ei yrittänyt pidättää. Kaiken tämän toiminnan takana oli toive Suomen itsenäisyydessä sotilaallisesti toteutuneena Saksan sotavoimien avulla. Tsaarikenraali Gustav Mannerheim oli saapunut vallankumoukseen Pietariin joulukuussa vuonna 1917. Helmikuun vallankumouksen jälkeinen valta oli antanut hänelle potkut jo ennen kuin Lenin toteutti kumouksensa Pietarissa. Vietettyään aikaa Odessassa Mannerheim päätti palata Suomeen kohti epämääräistä tulevaisuutta. Hän oli 50-vuotias työtön kenraali. Mannerheimin kuvitelmissa hänen tultuaan valkoisen armeijan ylipäälliköksi ei missään esiintynyt kuvitelma siitä, että Suomea autettaisiin saksalaisten voimin. Hän oli tapellut venäläisten puolella saksalaisia vastaan. Hän ei tiennyt senaatin tekemästä sopimuksesta saksalaisten kanssa. Mistä sitten johtuu, että Mannerheim sisällissodan aikana maaliskuussa vuonna 1918 kutsui kapteeniksi nimitetyn Kai Donnerin Tukholmasta päämajaansa. Hehän eivät muka tunteneet toisiaan. No, tämä nyt ei ollut aivan totta.
Lähtiessään pitkälle tiedustelumatkalle vuonna 1906 Venäjän sotilasvakoilun agenttina Mannerheim sai isältäni Otto Donnerilta pyynnön suorittaa tieteellistä tutkimustyötä, ja ilmeisesti Otto rahoitti tätä puolta Mannerheimin matkasta. Ennen matkaa Mannerheim seurusteli Otto Donnerin kodissa Pohjois-Rannassa Helsingissä ja tutustui nuoren Kai Donnerin. Mannerheim tiesi, kenet hän kutsui päämajansa. Näin pienet olivat sen ajan piirit. Mutta Kain tehtäväksi sisällissodan Suomessa ei tullut sotilasoperaatioihin osallistuminen. Sisällissodan päättyessä huhti-toukokuun vaiheessa vaihteessa Mannerheim nimitti hänet Rajamaan komentajaksi täysin valtuuksin, mikä sisälsi mahdollisuuden teloittaa tai teloituttaa vankeja. Elettiin aikaa, jolloin punaisena oleminen merkitsi hengen vaaraa. Hänen kokemuksistaan venäläisyydestä Karjalan kannaksella on jo kertonut, mutta voin tähän ehkä lisätä sen, että hän takavarikoitti Terijoella huvilan, venäläisten asuttaman huvilan, ja saman tien hän teloitutti sen asukkaat. Tähän aikaan elettiin väkivaltaista aikaa. Ja tämän tarinan jatko vuoden 18 aikana on aika värikäs ja mielenkiintoinen. Kuten tiedämme, kansansankari Mannerheim lähti maasta melkein heti sen jälkeen, kun hän toukokuun 16. päivänä oli antanut juhlituttaa itseään Helsingissä. Päivämäärä, josta vasta olosuhteiden muututtua vuonna 1940 talvisodan jälkeen tehtiin kaatuneiden muistopäivä, jollaisena sitä edelleenkin vietetään, mikäli te katsotte omaa allakkaanne. Mutta aikoinaan se oli Mannerheimin 16. päivän toukokuun juhlapäivän muistoksi. Kai Donner hoiti ilmeisesti vasemmalla kädellä tätä rajakojan komentajan tehtävää, josta muuten erostaa syyskesästä. Hän sai uuden nimityksen samaan tehtävään vuoden 1919 tammikuussa, mutta erosi tai sai potkut muutaman viikon kuluttua syystä, joita en tunne. Sen sijaan hän ja hänen kanssaan muut niin sanotut aktivistit mukaan luottena suojeluskun, siis jääkäri, puuhasivat monia muita asioita. Ensimmäinen ja ainakin alussa tärkein tehtävä oli Suomen saattaminen kuningaskunnaksi. En ryhdy nyt kertomaan kaikkia tämän tarinan omituisia yksityiskohtia. Toteanpa vaan, että kuningasmieliset yrittivät vaikuttaa Saksan keisariin saadakseen sopivan ehdokkaan. Kunhan sitten löytyy ja sen aikainen eduskunta ilman pannalle pantuja sosialisteja, tyynkä eduskunta siis, valitsi hänen, riemu oli aika lailla lyhytaikainen. Ensin Saksan keisarikunta luistui, keisari itse lähti maanpakoon ja valittu kuningas lopulta rehellisesti kylläkin kieltäytyi kunniasta. Siinä sitä oltiin. Vasta hieman myöhemmin joulukuussa samana vuonna keksittiin ajatus ulkomailla oleskelevan Mannerheimin kutsumista valtionhoitajaksi. Aktivisteilla ja heidän etunenänsä Kai Donnerilla oli vuoden 1918 kesän ja syksyn aikana, siis ennen Saksan antautumista, se käsitys, että maailmalla oleskeleva Mannerheim
keplotteli länsivaltojen hyväksi. Tilanne muuttui sitten täysin, kun Saksa oli antautunut ja Mannerheim oli kutsuttu maahan. Siitä lähtien Kai Donnerin kriittinen suhde Mannerheimin muuttui ratkaisevasti ja teki hänestä myöhemmin eräänlaisen yhdysmiehen Mannerheimin suuntaan. Kaikissa näissä vaiheissa käytettiin Mannerheimista salanimeä Andersson. Myöhemmässä vaiheessa oli Mäntsälän kapina, se ratkaiseva tapahtuma, joka erotti demokratian ja kansanvallan puolustajat ja sen kaatajat. Tässä tapahtumaketjussa Kai Donner toimi aktiivisena välittäjänä kolmiossa Mannerheim, Svinhufvud ja Mäntsälän juopot kapinoitsijat. Nehän oli yleensä aina kännissä. Suhde Mannerheimiin ei koskaan ollut ongelmaton. Mutta aktivistien yritykset jo vuonna 1919 saada Mannerheim jättämään uusi valtiosääntö hyväksymättä ei onnistunut. Ja vaikka he, kuten Kai Donnerkin kuuli, luulivat saavansa Mannerheimissa sopivan presidentin, tämäkään ei onnistunut, vaan Runnin kylpylässä oleskeva Mannerheim sai kokea tasavaltalaisten voittaneen Stolbergin tullessa valituksi. Tässä vaan tämä tapahtuu vuonna 1919 ja sen takia tämä tasavaltalaisen järjestelmän vakiintuminen, niin minua vähän naurattaa se, että Suomessa on järjestetään tämmöisiä miljoona projektia siitä hyvästä, että eduskunta 6. päivä joulukuuta 17 päätti julistaa Suomi itsenäisyyksi. Mä sanoisin, että se oli kyllä aika pitkä kansakunnan synty, joka vakiintui vasta hyvin myöhemmässä, paljon myöhemmässä vaiheessa. Yksi osatekijä oli tämä Stolbergin valinta presidentiksi, ja nuo osatekijöitä voi olla vaikka kuinka paljon, koska tasavallan synti oli tuskainen ja jatkoi sitten, meni yli talvia, jatkoi sotia, mutta se siitä. Mutta tässä nyt palataan historiaan. Aktivisteja mukaan luettuaan Kai Donner ja Mannerheim, heillä oli yksi yhteinen hanke, joka on aika radikaali. Se oli nimittäin Venäjän vallankumouksen kaataminen ja siinä samalla Pietarin valloittaminen. Tämä oli monihaarainen suunnitelma. No, Pietari kulki edelleen silloin nimellä Petrograd, mutta se siitä. Tämä oli monihaarainen suunnitelma, jonka epäonnistumisesta ainakin osittain voidaan syyttää kaikkia niitä entisiä valkoisia venäläiskenraalia, jotka eivät halunneet myöntää Suomelle täyttä itsenäisyyttä, vaan elivät sen illuusion varassa, että tsaarien vanhat maat edelleenkin kuuluisivat heille, tässä mukaan luettuna Baltia, Suomi ja myöskin Puola. Kysymys Pietarin valloittamisesta on pitkä tarina epäonnistumisia. Mannerheim yritti, mutta ei saanut kannatusta saada Suomen hallitus mukaan itäiseen sotaretkeen. Helsingissä pitkään hotellissa majaileva kenraali Judenich yritti, pääsi lähelle Pietariin, mutta ei varsinaiseen kaupunkiin. Myöhemmin jatkosodan aikana suomalaiset joukot olisivat voineet tulittaa Iisakin kirkkoa, mutta tsaarikenraali Mannerheim viisaasti kielsi sen. Annan tässä mun toinen sitaatti, joka kuvastaa tätä henkeä, miksi minä nyt en niin hirveästi innostunut kaikesta Kai Donnerin toiminnasta. Ja luen tämän sitaatin, en nyt kokonaan, koska se veisi liian paljon aikana, mutta se on
Se on sitaatti, katsotaan kelloa, no on meillä aikaa. Se on sitaatti Suunta-lehdestä, joka oli tämmöinen aktivistien oikeistolainen lehti, joka ilmestyi aika monta vuotta ja ainakin osittain silloin tällöin Kai oli sen päätoimittajana, toisena päätoimittajana oli Yrjö Ruutu. Ja tämä nyt on kuva siitä, mitä kuvitelmia ihmisillä voi olla tulevaisuudesta, joka ei sitten toteutunut. Luen nyt tässä tätä sitaattia, minusta se on aika upaisa. Pääkaupunkina Pietari aina on sijainnut sopimattomalla paikalla. Ensiksi se on valtakunnan rajamailla ja kaukana varsinaisesta venäläisestä asutuksesta. Ja toiseksi se on keskellä vieraita heimoja, jotka kaikilta ponnistuksista huolimatta eivät koskaan ole venäläistyneet. Asemansa puolesta se olisi sopinut ja sopii yhä vieläkin Suur-Suomen pääkaupungiksi, mutta ei koskaan sopinut eikä ikinä sovi Venäjän kansan valtiolliseksi ja henkiseksi keskusteksi. Moskova tai Kiova ovat venäläisten luonnollisia pääpaikkoja. No sitten mä lisäsin muutamia pätkiä tästä. Jos Pietari huomenna vajoaisi siihen suohon, jonka päälle se keinotekoisesti on pystytetty, niin pääsisi helpotuksen huokaus monen miljoonan ihmisen rinnasta. Mutta tämä ratkaisu, no sehän on kuitenkin reaali, tämä ratkaisu ei ole tällä hetkellä luultava. Toisin tulee käymään, Venäjä herää ainakin jonkun ajan kuluttua uudestaan eloon, ja silloin on mahdollista, että Pietariikin tulee sille kuulumaan. Sitten lisää tässä, että itsenäistyystaistelumme tavallaan on muodostunut taisteluksi Pietarista ja sen tulevaisuudesta. Ja sitten lopussa vielä koko tätä juttua on pitkä kuin mikä. Iisakin kirkko, joo. Kävi miten kävi, Pietarin ja sen tulevaisuuden rauhan säilymisen takia ja veristen sotien välttämisen on tinkimättä vaadittava, että Pietarin koko Venäjän tai jonkun muun käsissä tulevaisuus on palveltava yksinomaan kehityksen, kaupan ja teollisuuden tarkoituksia, eikä poliittisten pyrintöjen on palveltava rauhan eikä sodan tarkoituksia. No sitä me voidaan olla samaa mieltä. No, pienenä lisäyksenä tähän Pietarin juttuun, koska siis Pietarihan muuttui sitten Leningradiksi ja Jeltsinin aikaan taas Pietariksi, eli Petersburgissa virallinen nimi, eikä mikään Petrograd. Petrograd-nimihän keksittiin sen takia, että Petersburg kuulosti saksalaiselta, mutta nyt sehän on pyhä Sankt Petersburg. Joka tapauksessa, koska nyt tässä on mainittu Mannerheimia, hänen mielipiteensä ja ajatukset siitä, että Pietari pitäisi tuhota, niin mä lisään tähän pienen virkkeen, että samana vuonna 1942, jolloin Hitler siis vieraili tuolla Immolassa Mannerheimin luona, niin saksalaisilla hän oli natseilla se käsitys, Leningrad, sen aikainen Leningrad on tuhottava täysin. Ja siihenhän oli todistettavasti Mannerheim realistina, että tsaarin kenraalien sanoi, että siinä tapauksessa venäläiset rakentaa sen uudestaan. Ja niinhän ne on tehty, koska saksalaiset tuovat hyvin paljon siitä. Ennenaikaista kuolemaansa ehti Kai vielä kiittää Hitleriä siitä, että Saksan oli saatu aikaan järjestys. Ottaen huomioon sen, että Kai oli kääntynyt Lapuan liikettä vastaan sen yksisilmäisen ja väkivaltaisen politiikan johdosta, voisin odottaa, että Hitlerin vallan jatke, jonka hirveät seuraamukset tunnemme, eivät olisi isänne miellyttäneet vuonna
1935 ei kyllä tiedetty paljon tästä jatkeesta. Toisaalta hän olisi hyväksynyt ne kompromissit, joiden melkeissä Mannerheim erosi Hitlerin kanssa solmitusta avoliitosta. Tästä on pitkä matka Mannerheimin suhteen, äsken mainitun Mannerheimin suhteen, siitä miehestä, joka Kain ohella unelmoi Pietarin tuhosta vuosina 1918-19. Jotain olisi Kai Donner ajan myötä oppinut, mutta siitä minä en tiedä mitään. Hänen katkonaisesta elämästä muodostui omituinen rapsodia, jota minä en vieläkään oikein kunnolla pysty käsittämään, mutta ehkä jonain päivänä ennen kuolemaani, omaa kuolemaani, minä ymmärrän sitä paremmin. Mutta lopuksi, mitä kaikkea jäi tästä Kain käteen, kuten suomeksi on tapana sanoa? Sanoisin, että Siperian matkat ja kirjat, kielitutkimukset, kirjallista jäämistöä, jota muut käsittelivät ja jota on osittain vieläkin käsittelemättä. 5, oikeastaan 6 lasta, josta yksi kuoli nuorena. Lastenlapsia parikymmentä. Lopuksi politiikka, osallistuminen yhteiskunnan niin sanottuihin rientoihin, sillä ei ollut kovin suurta merkitystä. Yhtenä tekijänä Kai silti oli mukana, kun tätä nykyhetken itsenäistä Suomea rakennettiin. Siinä kaikki. Kiitos. Mainitsitte ohimennen vuoden 1942 Mannerheimin ja erään korporaalin vierailun. Onko siitä tekeillä elokuva? Kaikkea sitä kysytäänkin. Onhan tekeillä yksi minusta aivan turhanpäiväinen elokuva, niin että Tuntematon sotilas kolmannen kerran, niin onhan se mahdollista, että tuo Hitlerin vierailusta syntyy elokuva, mutta sehän olisi kuitenkin jotain uutta, se Hitlerin vierailu. Mutta mulla ei kyllä ole tietoa siitä, mitä sillä tapahtuu. Olen kyllä aikoinaan ollut hieman takapiruna, mutta en nykyään tuota elokuvia, koska olen saavuttanut sen verran kypsän iän, että mä luovun joistakin asioista. Mä teen kyllä elokuvia, kun saan. Mutta annan muiden tuottaa sekä tämä arvi, jonka tein viime vuonna ja tässä vuonna, ja te kuulustelu, niin muiden tuottamia, mutta silti kivaa tehdä. Mutta tosiaan, en tiedä. Joo, muita kysymyksiä? Oletteko saaneet tietoja isästänne sukulaisilta? Oletteko niin ajoissa jo kiinnostunut hänen elämästään, että sukulaiset ovat saaneet tietoja lähiystäviltä? No, yleensä minulla on tapana, kun mä löydän jotain historiallista materiaalia, niin mä luovutan sen Kansallisarkistoon. Mutta
sekä minun suvussa että muilla suvussa on henkilöitä, jotka panttaa materiaalia, joka ei luovuta sitä muille, niin luulen, että se on niin pyhä. Minusta se kuuluu yhteiskunnalle tai siis julkisiin arkistoihin. Ja olen törmännyt sellaisiin juttuihin, joissa jotkut sukulaiset kieltäytyy antamasta materiaalia. No onneksi mulla nyt oli aika paljon itselleni ja se on kansallisarkistossa. Ja mutta siis löytyy mitään omitu. Ihmiset on aika paljon sairaata ihmisiä. Päättää sairaata, myöskin minun sukulaiset. Ikävä kyllä. Joo, muistiorganisaation edustajana kannustan kyllä lämpimästi tähän, että arkistoon jäämistöä ja materiaaleja. Ja nythän mehän törmätään, mä en halua nyt olla mikään arkistotoimittaja, mä totean vaan me törmäämme arkistoteknisiin ongelmiin, jotka johtuu siitä, että ihmiset kiittii. Lähettää, kuten me tiedämme, postilaitoksesta yhä vähemmän kirjeitä. Ja millä tavalla sitten säilytään kaikki nämä sähköpostiviestit. Sitä ei minusta ole täyttä varmuutta. Että se on aika vaikea asia. Hyvin vaikea. Minä kirjoitan kirjeitä edelleen, mutta se ei riitä. Ainakin rahoittamaan postia. Joo, tämä on nimenomaan nykyajan haasteita, että miten saada sitten nämä sähköpostit ja muut sähköiset viestit talteen, mutta kirjeet on hyvät edelleen. Oliko sitten vielä ajatuksia, kommentteja? Ei ole pakko. Sen verran kysyn sinulta, Jörg, kun olet elokuvan mies, että minäkin olen parissa sun hommassa ollut mukana. Onko tämä päällä? Ihmettelen sitä, että jos nyt todella mainitset tästä tuntemattoman sotilaan, joka tehdään 100-vuotisjuhlaamme kunniaksi, jota ihmettelen kovasti. Mutta se, että miksei kukaan koskaan ole tehnyt juuri tästä 15-16 tapahtumista, eli näistä etappijääkäreistä. Koska siellä on todella jännittäviä tapahtumia, varsinkin tämä jääkärimajuri Wexströmin tapaus, joka isästuisi hyvin. Ja joka osallistui näihin Simon kaakoihin ja muihin, ja mitä kaikkea hänelle tapahtui sen jälkeen, koska täällä oli koko piru, oli tämä Af Eenejärvi, koska se oli se nimi, joka oli tämä Oulun generaalikuvernööri, jonka päätehtäväkseen oli ollut näiden etappijääkäreiden jahtaaminen. Että mä ihmettelen, että tässähän olisi ollut sellainen aihe, kun tähän ei ole puututtu, ei ole koskaan tehty, ja suuri kansa oikeastaan ei tiedä koko tästä tapahtumassa ne luulee suurin osa suomalaisista, että jääkärit meni sinne ja se oli siinä, vaan se, että sen varsinainen seikkailu, se, että miten ne pääsi sinne, niin siinähän olisi ollut niin kuin elokuvan aihetta ja yksi oli, se oli juuri tämä jääkärimajuri Wexströmin koko tarina ja sen vaikea haavoittuminen ja selviytyminen ja sitten vielä suomalaiset valkoiset, joka sitten se haki sieltä Oulun linnasta. No joo, no tietysti ihan aikoinaan tehtiin sekä laulunäytelmä että elokuva Jääkäri Morsia, mutta periaatteessa mä kyllä väittäisin, että siis tämä niin sanotun valkoisen Suomen ylistäminen, se on ollut ainakin elokuvan tekijöille varmaan aika vierasta sen takia, että se ei nyt istu. Se on nyt vähän sama syy, miksi tämä äsken tässä esitelmässä mainittu Mannerheim on sijoitettu tänne Tampereen kaupungin ulkopuolelle. Se on vähän samaa ja aivan ymmärrettävääkin, että ei se mitään sinne metsikköön. Että, kyllä sieltä löytyy aiheita vaikka kuinka paljon, mutta se on tätä valkoisen. Aivan kun se nyt olisi puhtaasti vain valkoisen Suomen kertomusta, vaikka kuinka paljon, mutta kukaan nyt ei ole. Täytyy muistaa, että useimmat elokuvatekijät ovat olleet ja ovat ainakin menneisyydessä, ainakin hengeltään vasemmistolaisia. Ei tämmöinen jääkärin ylistäminen teitä hirveästi kiinnosta. Samoin ymmärrettävistä syystä.
tarinaa löytyy, kuinka paljon, mutta sitten on tietysti tämä koko tämä koulutus Saksassa, en mä nyt tiedä, että onko temmoinen se tarina, mutta tietysti nämä maanalaiset toimivat ja muut. Että se nyt lienee syy, kyllähän myöskin on aika vähän elokuvia koko tästä kaudesta. Yksi niistä on minun tuottamani Raja 18, joka Lauri Törrön ohjasi, joka on aika hyvä elokuva. Se on kuvailut ja Raja toimittaa. Hän oli siinä mukana. Joo, vähän oli siinä mukana ja oli mielenkiintoinen homma, oli kun mä viikon istuin siellä kansanarkistossa ja luin kaikki isäspaperit vuoden kertaan. Se oli todella säilytetty kaikki, mitä voi olla tupakkarasia. Se oli niin täydellinen, kaikki, siis pienet paperilappuset, kaikki mitä niin Kai Donner oli kirjoittanut, niin se oli kaikki luin sieltä kansanarkistosta. Joidenka pohjalta mä sitten tein nämä kaikki paperit, mitä tämä näytteli ja joka näytteli isää, niin sitten se levitteli. Minä en tiedäkään. Joo. Hyvä tietää. Silloin kun ennakkoon tästä sovittiin, niin mä ymmärsin, että meidät heitetään täällä 8:00 ulos, että ei täällä kovin monta minuuttia enää ole jäljelläkään, mutta joka ennen tätä loppua kiittäisin siitä, että jaksoitte tässä tuulisessa säässä tulla. Ja jos olkaa anteeksi tämä kähyys ja tämä toipilasmaisuus. Lopetetaan. Kiitos.